Sippi! Herra jestas sentään! Itkisinkö vai ihailisinko? On se vaan kova mies. Nyt Rafael tarjoilee upean syötön, aivan kuten Litmanen tarjoili aikaisemmin Rafaelille. Haltuunotto ja mahtava kosketus palloon. Kaksi maalia ottanutta syöttöä sellaisen puolen tunnin aikana. Jokainen voi tietysti niissä omissa papereissaan päänupissaan höpötellä vaikka kuinka paljon vastustajan tasosta tänään. Se ei ehkä ole ollut kovin suuri. Jokainen voi samalla kysyä itseltä, että koska viimeksi Jari Litmanen on edes pelannut. Se oli kesällä joskus kuntouttanut itseään ja nyt tehnyt aikamoisen paluun